No niin, ei vitsit, hyvät katsojat, nyt ollaan korkealla. Nyt ollaan niinku korkeammalla, mitä varmaan normaalisti pääsee kyllä. Täällä ollaan mastossa ylhäällä. Ja missä, paljonko, kuinka korkealla tää nyt on? 120 metriä. Tää nyt ei videolla varmaan näytä miltään, mutta niinku, kyllä kuule korkealla. Kyllä tää korkealta tuntuu. Että tämähän jatkuu. Onko toi niinku vielä sitten... 302 metriä on tämä. Eli se on vielä 100 metriä vielä päälle. No onhan se melkein 200 metriä. Joo. No. Kyllä joo. Mutta täytyy kyllä sanoa, että niinku, älä tule tänne, jos olet korkean paikan kammon. No niin, morjesta vaan ja tervetuloa tänne Tervola seikkailu osa 3 jaksoa. Ja nythän me ollaan saavuttu tänne tämmöiseen lähetysasemalle, että tää on Mika sun työpaikkas. Joo, eli se. Mutta mitä me täällä tehdään, että paitsi että sä näytit mulle hienoja erilaisia lähetysteknisiä aparaatteja, niin mehän ollaan tän ohjelman puitteissa täällä sen takia, että käydään katsoa, mitä tuolta löytyy. Eli sulla on täällä semmoinen varavarasto, videokasette. Varasto, joo. Joo, mä olettaisin näin, että sä oot tänne sen takia tuonut kasetteja, että niitä on niin paljon. Ei, kyllä mä toin ihan sen takia, että kun mulla oli tarkoitus sen hyllyt saada. Niin. Kyllä mä toin tänne ne, mutta eihän mä saanut niitä. Joo. Okei, ei mitään. Hei, kiitoksia siitä, että näytit mulle kaikkea hienoja teknisiä laitteita, mitä valitettavasti videolla ei ehkä voi näyttää, mutta videoita me voidaan näyttää tässä videolta. Mennäänpä niitä katsoon sitten. Mm-hmm. Nonni. Ai, voi vitsit mä sanon kuule. Eli täällä on vähän DVD:tä. Hei, tää on mulla hakusessa, onko sulla kahta tommosta? Ei ole. Oi vitsi. Eli avaa vaikka se DVD. Se on tosiaan verenpunainen aurinko siinä heti ensimmäisenä. Mitä täältä löytyy? Sieltä on. Zombie apokalypse. Tää on sellaista roskaa. Tää mua kiinnostaa. Tosiaan verenpunainen aurinko. Se on Kanal Plussa. Ei kun tää Studio Kanal. Sehän on Future-filmin julkka. On se yleisempi julkka, mutta se on ihan paska. Se mulla on se täyskuva julkka. Hyökkäys poliisia, se mulla on vielä muoveissa. Ui, pelon kylmät silmät. Ostin muuten, arvaa paljon maksu. En osaa kyllä sanoa. Ostin 70. Oho, mulla on ollut kansipaperi, sä olis ostanut ruottalaisen ja... No mulla on ruottalainen, olispa tullut puheeksi. Mulla on Suomi kansipaperi. Ei vitsi, no... Se on semmoista, kun ei tieto ei liiku, eikä... Mistä sitä nyt aina näitä tietää? Ei mistä. Jos aina tietää... Mulla on joku verran kansipapereita tuolla. Okei, joo. Pelkkiä. Siinä näyttäis olevan kans. Ja siis sulla on tosi hyviä DVD:tä, näitä Another Worldia ja näitä, että niinku... Eihän sulla mitään listaa, ei oo. Ei varmasti, niin kuin sä sanoin, että sulla kauhu on jotenkin 5 kappaletta löytyy. Master Blaster, onko tää näinkin näköinen jossakin toinen kappale? Blast Fighter. Joo, siis olihan tossa on Blast Fighter. No niin on, mutta niin on jossakin näköinen toinen kappale. Ei sentään Master Blasteria DVD:nä julkaistu kyllä. Ei, ainakaan Suomessa. No. Ei mun tietääkseni kyllä. Galaxina, onks tää suomalainen? On tää suomalainen. On, mulla on se Blu-raykin jossakin. Mulla on kans Blu-ray. Mut en tiedä missä se on. Joo. Hieno. Ja sitten täällä on pelon kasvot. Mahtaako se olla tuplana? Ei ole tuplana. Se on. Se ainakaan tiettävästi jo. Onko sulla tästä kansi? Ei ole varmaankaan. Koska tää on mulla mitään kans ruottalaisilla noita kansilla. Ja siitäkin olisi kyllä suomalainen hakusessa. Katsotaan mitä sille siirretään, se tuo on nähdä mitä siinä on. Tämä minäkään en muista, kun olen vain lappannut nämä tänne. Mm.
niin kuin sanoin, niin... Proteus-aika, se on hyvä ja haluttu leffa. Ootko kattonut? Olen tietenkin. Se on huippu. Huippuleffa. Ja siinä on Kauhu asuu naapurissa, sekin on siellä. Lawn Mover Man. Ostin kirppikseltä, se oli 2 euroa, oli tää Police Academy, toi Blu-ray-boksi. Joku halusi siitä oikein, oi, siellä on kova. Siis tämänkin mulla on muuten, tämä on suomikasettinen, eikö suomi... Mulla on kans toi UK, mutta siis suomalainen ei ole. On mulla se suomalainen jossakin. Mutta tuo Frankenstein, niin se on kans tota... Se on mulla kans toi sama julkaisu. Siinä on toi... Ei sulla tota Salaperäinen saari ole sitä Reihardihausen. No kyllä on varma, mutta veikkaa, että ei ole. On mulla niin. Se ollut kyllä joskus, mutta niin. Mitään. Niin kuin sanoin, niin emme oikein tiedä, että mitä. Mikäs tää tämmönen boksi on? Bunny the Killer Thingistä. En mä tiedä, että tästä on julkaistu näin hieno boksi. Vannet on i-tunnus. Mä itsekin katsoin, että ei oikein tiedä, että mitä täällä on. Näkee. Siis tosiaan, niin kuin sanoin, niin katona on tämäkin täällä. Sain täys. Joo, löytyy muuta kanssa. Paholaisen palkkarenki vai mikä se on? Joku semmonen se oli, joo. Stalingrad, sekin mulla näyttää olevan. Tässä on Killer Fish tää. Mä en tiedä, ketä tää on DVD:llä julkaistu Suomessa, mutta näköjään on. Onko siellä mitään? Tron. Se taitaa olla UK-versio, joo. Niin se varmaan. En osaa sanoa, ei taida olla tuota suomalaista siellä. Dark Löytyy. Katsotaanpa vielä. Ihan nyt kun päästiin tähän, niin hyvin panin sen laatikon. Kannattaa. Tuossa ei varmaan ole mitään erikoista. Tuossa, eikö mennä teille? Tuossa. Näin. Katsotaanpa vielä täältä. Katsotaan nyt. Kun alettiin katsomaan, että mitä näissä on. Uhka idästä. Loistofilmi. Oletko katsonut? On se ehkä joskus katsonut. Kannattaa ehdottomasti katsoa se. Tästähän meillä oli puhuttu. Piranha 2, joo. Kyllä, eli toi DVD, niin se alkaa olla aika harvinainen kyllä. Vampire, mikä tää? Siinä on kova. En oo kuullutkaan. Siinä on kova. Oikeinkin kova. Kunnon, se olisi juuri sitä sinun materiaalia. Just. Tää on kans niinku, tää on, alkaa olemaan kyllä todella, tosi arvoissaan tää. Jos mä näkisin myynnissä sitä. Joo, löytyy Plan 9 from Outer Space. Kato, onhan mulla täällä tämmönenkin. Oho, sieltä tuli semmonen jutketretti. Oli vain semmonenkin tällä hetkellä. Kyllä se, totta kai semmonen löytyy siellä. Ei oikein käynyt kyllä mulla jutketretti. Eikä nyt, enkä voi sanoa, että olisi mitään niinku kärkihakuja. Kyllä. Ei se mullakaan kyllä ole, mutta... Se kuitenkin sitä siis helppohan se sanoa, kun se tuossa on. Mikä on Valtar elävissä kuvissa? No. Tässä on vähän tuollaista, vähän tavallisempaa kamaa. Se on jotakin varmaan joskus ollut myynnissä mulle. Onko itsekin samalla mitä täällä on? Hyvät ja pahat ruumat. Onko se tuolla kotona kyllä? Hyvät ja pahat ruumat? Joo. Excalibur. Näitä piirtäkkejä. Ai ai. Vastaaksen hero. Hard Target, se on hyvä. Love Camp 7. No tässä on sulle, mistä oli puhe. Joo. Siinä on suomiteksti. Okei, niin mä en tiedä, että tässä on tosiaan suomiteksti, mutta niin kuin, mulla on joku toinen julkaisu tästä. Siinä ei todellakaan ei ole suomenkielisiä tekstejä. Frankenstein Junior, onko tästäkin Blu-ray olemassa? Näkyy olehan. Jan Frankenstein. Ja Suomi löyhkiä. Joo. No niin. Ei ole, siis ei ole tuttu mulle kyllä. Ei ollut kyllä mullekaan. Se niin, niitä löytyy ja omia filmejä löytyy. Niin, se on kaiken näköistä. Tää katsotaan mitä siellä. Oi, täällä on katopa mikä sieltä löytyy. Mikä sieltä löytyy? Oi. No niin, Return to Batcave. Onko se Return? Vai siis mikä toi on? Return to Batcave. Joo, onko toi niinku joku Batmanin jatko-osa tai joku? Joku semmonen se on, mutta tämähän on mietykkään tuosta sarjastakin. Joo, sehän on hauska. Onko sulla se semmonen
boksin. Ei ole katsotaan niin sanoimme rajoittanut siihen, niin että pitää olla suomi. Pitää olla suomi teksti. Skip trace, mikä se on? Renny Harlin. Senko se on? Joo. Ai niin, se on se tuo, missä on. Se on se kiinalainen filmi. Joo. Konvoi. Onko se, onhan se varmaan suomalainen? Joo, taitaa olla. Joo, täällähän oli vaikka mistä. Tämäkin menee jossakin toisen kappaleen. Hard Target, se on kyllä loisto filmi. Eikö tämä jossakin kysellyt tästä? Joo, siis löytyy hyllystä, mutta mä epäilen, että toi helposti kyllä joku niin kun, tiedätkö, yli 20 Blu-ray. Ostin näitä tuolla Rovaniemellä. No, vitas. Niin, tuolla joku tuolla Rovaniemellä. Kaikki oli Blu-ray 5 euroa kappaleen. Joo, ja siellä, oli, siellä voi sanoa, että se oli kaikki, joo. Mitä vähänkin harvinaisia. Joo. Ja Serkku vinkkasi, että siellä on, niin se oli tullut katoa joku keräilijä tullut koko kokoelmansa. Hmm. Joo, siis todellakin niin. On kyllä varmasti arvokas levy. Mutta sieltä on kaikki nämä Vendetat ja muut. Joo. Oli 5 euroa kappaa. Mä otan samalla kanssa. Otetaan vähän tätä. Katoin täällä nämä. Mitä sieltä löytyy? Puupet Masterit, joo. Ykkönen ja kakkonen. Mitähän on vissiin, on 4 on tuolla. Joo, kyllä ne kaikki vissiin pitäisi olla. Tuossa on Venuksen etu. Oi. Vieraat ulkovaroudesta. Hei, mä en edes tiennyt, että tästä on suomalainen. Voi vitsi, näytäpäs tänne. Oho. Mä olin melkein varma, että onks tää tää... On tää... Siis tää on tää Jack Arnoldin filmi, joo. It came from outer space. Ei vitsi. Okei, tää menee mun Wanted-listalle kyllä. Vieraat ulkoavaruudesta. Kyllä porkkikin ainakin tulee on tuolla. Veenuksen valloittaja. Lihaa ja verrattaa. Odessan miehet. Ihan, ihan oikein sanoin sulle, että mulla on. Eli se on. Mä katson vielä, kenen julkaisu. Onks tää toi... Se on Universal julkaisu. Tuossa se oli just eilen puhetta. Odessan miehet, joo. Okei. Okay. En oo nähnyt koko leffaa enkä. Se on hyvä. Usko tää on valo taivaalta. Toi mulla joskus oli. Mä en oo varma, onks mulla enää siitä. Siinä löytyy. Muumion haudan kirous. Että vähän niin kuin DVD en tohi astellekin katsottavaa. Kyllä, ihan varmasti joo. Mitäs siellä? Fritski. Onko tämäkin mukaan suomi? Fritskissä, joo. Onko sittenkin suomelevy? On, se suomelevy. Joo, näytäpäs vähän tänne kameran. Fritz the Cat. Mikä se toinen? Golden. Toi mikä? Yönmetsästäjä. Seitsemän senneä. Aha, tämäkin on 2 kertaa. No niin, haaste. Joo. Valio oppilasia. Mahtista, mahtikamaa. Upeata. Kaikenlaista. Tämä on tarttunut. Tämä on minusta hyvä löytö Huutonen, se on 50 senttiä. Joo, 50 senttiä. Niin, minusta se oli ihan kohtuullinen. Onko se suomalainen? On. Joo. Ihan mä voin samalla tästä. Tuo, katso tämän. Tappokaa Carteri, joo, toi on. Tässä on CD. Noniin, oliko kolmas kappale jo näitä? No niin. Nyt alkaa löytyä. Flash Gordon. Silent Run. Joo. Mulla, joo, toihan on mun mielestä aika uusi. Se löytyy kyllä. Monella. Mikä tässä? Black Star. Select Video. Aavikkoleijonan Kosta. Svinski. Anita. On tulla kuin Raimo Härkäs. Joo, siis sitä on monet kyselee. Se löytyy kans multa. Multa tota noin, niin löytyy Blu-ray. Blu-ray kyllä. No niin, siinä oli. Täällä ei hyötyä homma sulla. Joo, siis toi menee kyllä ehdottomasti menee meikäläisen hankintalistalle kyllä ihan varmasti kuule. It will be mine. Oh yes, it will be mine. For your height only. Mitä löytyy? Semmoisia löytyy siinä. Mahtavia. Ja veriset ratsastajat. Mitähän tästä pyydät? Joku 60? Oliko se Huutonetissä tai jotain? Jätin ostamaan.
veriset ratsastajat. Sulla on seuraava laatikko. Niin, minä katson. Ihmispaholaiset löytyy. Ja siinä on galaktika. On sekin. Joo. No tässä oli se, mistä minä sanoinkin, kun minä katsoin, mulla oli vähän. Mikä? No tuo 4K. Mitä? Se on paras kuva ikinä. Ootko kattonut UHD:n Django? En oo kattonut. Kannattaa katsoa sinäkin. Upea. Kerrassa on upea kuva kyllä. Onhan sulla maniakki tässä toi. No, no mulla on ne kaikki muut on, mutta ei sitä. Ja täällä oli se, mikä se oli se yksi zombi. Zombi, joo. Ja ui ui, siinä on lentävien lautasten hyökkäys. Siitä ottakaa, kuule katsojat mallia. Täällä on mies, joka tietää hyvät elokuvat. Tää on hauska julkaisu. Kaikki Prom Night-elokuvat niin kun, ja Suomi-versio kyllä. Eihän niistä vissi yksittäisenä tullut? Ei, ei. Siis tää on niin kun kaikki on samassa. Joo. Mä muistelikin, ettei sillä ole muuta tullut sitten. Mikä collection se on? Mikä? Se mitä sun on kädet. Ranskalaista. Jaa, joo. Tää tapahtuu kun on Baby Janeille ja Kauhujen yö. Mm. Siis se Marlon Brandon elokuva. Mm. Muutostilo, ja sehän on aika kova. Joo, se on huippi. Tuo Return of the Living Dead. Eikö tästä joku väittää, että tästä ei joo, on, on, on. Siis mullakin löytyy. Siis Another Worldin julkaisu kyllä löytyy, joo. Siinähän se on. Löytyy meikäläisetäkin hyllystä, kyllä. Joo, mä katsoin tämän laatikon tästä. Tää on taas niin hirveesti matkoja. Tästä, pelkästään tästä voisi tehdä jo useamman jakson tästä varastosta. Eikö tämä, minun arsi ainakin puhua, että tämä on harvinainen? Mä en tiedä tästä mitään. Mutta ei nyt ainakaan näytä siltä, että, tai siis en lähde väittämään, etteikö olisi. Mutta siis tuntematon filmi mulle ja julkaisin. Mandingo, joo, löytyy. Ja niin kuin mä sanoin, toi on se lyhyempi versio. Siis siitä on kaikki alastomuus ja kaikki tota noin, ne väkivaltaiset kohtaukset on lähes tulkoon kaikki poistettu. Straw Dogs, siitä löytyy. Nyt löytyy aika. Nyt, mitä nyt tärppäs? Ui, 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 Nato hervanta. Nyt on niin kuin harvinaisin ikinä, kyllä. Onpa komea jätkä tuossa kannessa. On, kyllä, että on kyllä täytyy sanoa. se on niin kuin ehkä niin kuin toi siis laatikon helmi. Niin se niin luulen kans, että se oli siinä. Se on niin kuin parasta ikinä. Tämä on katto. Joo, Predator. Joo. Siis niin kuin ton 4K. Joo. No mitä tykkäsit? Siis hyvä leffahan on. Se on nyt Arnoldin parhaita. Sehän on erilainen. Kyllä se ehkä joo, että jos me halutaan joskus poiskin päästä, niin varmaan voidaan siirtyä näihin VHS-laatuun. Brutaali, tätä mä en ole ikinä nähnyt missään. Tää on hieno kans. Mä oon aina tykännyt tästä. Tää on simppeli ja tämmönen kubististyyli. Tämmönen yksinkertainen kansi tää. Niin brute. Brutaali. Brut, joo. Terminator-tuhoaja vuokrakasetti. Joo. Count the ways. Porno. Siinähän löytyy. Jytä jengi. Porkis. Kernaali. Tai tuplo. Siis toi. Ai niin. Kenraali. W. Uuden ajan Mad Max. Se on huippuleffa. Murhapäivä. Se dingo. Mitä täältä? Grey Eagle. Toi mun mielestä oli sulla toi toinen kappale. Niin kun se oli Nikke Sans, se toinen oli Espoon juttu. Aha, okei. Okay. Se mikä oli tuolla, niin se oli Espoon. Murhaaja pukeutuu musta. Onko leikkaamaton vai? Siis mulla on vissiin 4 eri versiota. Joo. Mulla on ainoastaan vaan se leikattu versio siinä. Mulla on se leikattu ja leikkaamaton. Mm. Näitä ei kannata katsoa, ne mun tyhjien päiväsiä. Näitä ei kannata saupaa. Mm-hmm. Okei. Okay. Niin siellä on vaan jotain Nightmareja sokunassa. Jotainkin semmosia. Se on polttouhreja, näkyy olevan toisessakin. Ei, kyllä pitäisi olla. Joo, mun mielestä mä katoin just oli tässä. No, voi olla, että mä katoin väärin.
sä voit videota katsoa sitten. Tota. Tässä on näköjään taas Marilyn and the Senator. Intiani tappaja. Shivers. Blood on Satan's Claw. Kuoleman rummut. Nämä on aika paljon samoja, mitä mullakin on. Löytyy kyllä. Mulla on kyllä noin frekvenssiä keetten noin erotiikkaosasto, niin ei mulla niitä kaikkia ole kyllä, mutta niin, ihan tarpeeksi. La Chiesa. Kosto aamun koitteessa. 7 veristä orkidiaa. No tässä ei mulla silleen ole. Pelon kylmät silmät, sekin löytyy sieltä, sehän on hieno. Ja löytyy just äsken tuosta tuota DVD:tä. Joo, 70. Voi vittu, kun olisin tiennyt, että olis, sulla olisi ollut kannet siihen, niin olisin nyt 70€ riskiä. Tai niin. Ehkä mä olisin sulle joutunut maksaa siihen. Musta mamba. Kung fu kokki. Jungle blue, tää on hyvä. Melkoista potaskaa kyllä. Mikä on Black Ribbon? Ei kun hei, juu, mä tiedän tämän. Musta nauha, mutta se katso se NMP juu. Joo. Eli siinä on toi NMP. Mitäs siellä on musta kissa? Kauhupapla. Joo, se oli yllättävän hauska. Joo, se on toi Fred Deckerin, siis Night of the Creepsin ohjaajan toi. Se semmonen... No, miksi se sanottaisi kauhupastis? No, tuo oli muuten tuo se pitempi versio. Ai joo, mutta löytyy kans tuo. Se on Minnesota Joe. Minnesota Joe. Ei sano mulle mitään. Dundog AB, mikä se on? Varmaan joku vuokra. Dundag. Dundag. Toisaan katoa englanninkielinen ja toinen suomalainen. Okei. Mikä on Minnesota Kid? Joku länkkäri varo. Länkkäri. Eikö tämäkin ole aika kovaa, mutta... Joo. No oliks se niin, että mä ostin tän, tai sit mä en ostanut. Kyllä mä ajattelin, ostinkohan mä sen. Siis joo, oli, taisi olla joku 50 ja 60. Minusta on aika hyvä. Niin. Hyvä hinta oli siis. Siihen se on, näyttää pilkottava heti Kalmar Rally 2000. Ja joku Svenska Valtersi kans. Mikä se on Svenska Valter? Oi oi, Doomsday Machines. Hei, voiks mä ottaa tän tota noin niin skannattaa? Voiks ottaa. Oi oi oi. Tämä laatikko on peettä, se on muuten hyvä, mutta se on peettä. Ai jaa, no mä en pysty kaappaan sitä sitten. Siis tällä hetkellä tuolta. Siis onhan mua siellä peettä nauhurikin. Pitäisköhän se kitkeä sitten siihen? No, se... no tota on varo... Nää on kaikki peettä, mitä on tässä muodossa. Oliko toi Kalmar Rallikin? Onko se beta? On, tätä myös olet tarjolla. Niin. Otetaanko se mukaan? Joo, meillä on siis diili, että siis mä oon tuonut Death Race 2 tonnia ja me käydään joku vaihtokauppahomma sitten tossa. Tai... Homma tämänkin varastokappale. Joo, upea. Suljettu ovi. Toi on tuntematon leffa mulle. Kyllä. Siinä se on Kornin dollareita. Montako kappaleita sulla on näitä? Olisiko 4. 4. Niin, mutta yksi on beta. Rakkautta, näytäpä sitä rakkautta Boccaccion tyyliin. No niin, tässä on ainakin alan kansi kyllä. Ai. Kyllä, hyvää tavaraa. Mutta nämä on harvittavasti vain peettyä. Ei se nyt välttämättä väärin ole. No ei joo, mutta kyllä mie hieman tohon. Voittamaton kostajakin löytyy sulta siinä. Näytäpäs vähän kameralle tuota Beastmasteria. Joo. Mulla on tästä ruottalainen kasetti, ei oo tätä suomalaista versiota. Tää on beta kans. Oliko se tätä vai? Oliko meillä joskus puhetta? En mä muista, siis sä, niin sä sanoit, mutta en mä muista, että olis ollut puhetta. En mä tiedä, en mä niinku on mitenkään tunne mitään kauhean syvää himoa siihen. Whitefire muuten puuttuu, tona version puuttuu meikäläiseltä. Valkoisena tulee. No se on VHS, että kyllä on tuo. Halleluja, amigo. Mutta mitä täällä vielä? Mitä mä oon näitä, sitten nämä mitä täällä on pohjalla, niin näitä... Mä ne peittää kerran, mutta näitä mä oon ottanut talteen näitä jokalla. Onks nää näitä... No, näitä... No siis, onks nää ruottalaisia leffa? Ei, kun kaikki on... Ei, mutta siis niinku ruotsalainen elokuva. On, joo, siis leffa on ruotsi, joo. Mukavan kompaktin kokoinen kaas. Niin niitä on joku useampi kymmenen kappaletta.
Joo, siellä on vaikka Amityville 2. Joo, siinä ei valitettavasti harmittavasti tuota tarvaa, joten se muistuttaa tarvaa. Mm. Joo, tuossa on jotenkin oma tunnelmansa, kun se on toi, on ulkomainen kansi ja sitten on toi niin tarra suomeksi siihen. Mä myös pistin. Siellä on Peeping Tom. Se no, on ollut kans hakusessa. Sulla ei ole sitä? Ei ole Peeping Tomia, paitsi se ruottalainen DVD. Tämä nyt joltakin löytyy VHS, niin voi mulle tarjota. Se voi olla aika tiukka tuota kysely. No niin, mitäs täältä löytyy sitten? Mikäs, niin onks tää? Tää on se Teresa, ui hui hui. Se on juuri se Teresa, mitä sä kyselit. No niin, otetaanko tää mukaan? No ei, mutta se mukaan. Joo, selvä. Lisätään tonne. Mitäs muuta? Täydellinen ajoitus. Okei. Hei, ui ui ui, siellä on samaa sarjaa. Anna Ilolintu. No niin, tää on tota samaa Teresa-sarjaa. Mikä sitä sanotaan? Mikä julka? NMP-video, joo. Eli tää oli se, mitä oli eri tarroilla niitä. Tää siis tota, se on tuo Harley. Harleyhän tää on levittänyt. Joo. Rekka kuski. Truck man. Trucking man. Joo, sitten mulla on alkuperäistä marjaa, mutta se on melkein ainoita, mikä on Harleyhän. Joo, pakko lasku. Press of flight 401. Joo, kaikkee. Sitten on DVD-pakko ja sitten näkyy sulla Blu-ray Scarfax, toi sikaripoksi. Et ole jaksanut avata vielä. Ei kannatakaan. Nää pitää. Onks se toinen? Eiku Inglourious Basterds on tota vaan tämmösenä. Mä en oo nähnytkään tämmöstä laatikkoa siitä. Land of the Brave, tää on se karatefilmi. No se on joo, siinä on suomiteksti. Ja tässä on nää Patricia Orko. Täällä on vaikka kuinka monta näitä. Jos käydään nää vielä läpi tässä. Joo, Patricia Orko. Sitten on Emmanuella ja unet. Joo. Nää on hienoja kansia, mä tykkään. Oh, niinku tommosia niinku taiteellisia. Ja niinku hyvin niinku maalattu tai valokuva, mikä se nyt onkaan, mutta niinku hyvän näköisiä kansia. Että niinku komia sarja kyllä mun nähdäkseni. Niin, eiks nää on aika piru harvinaisia kyllä. Joo, ei mitään joka kulttuuri tullut vastaan. Ei se. Niinkin voisi sanoa. Niinkin varmasti voisi sanoa. Taistele tai kuole. Odotas mikä. Niin se on tää. Salaliitto. Se on tää. Mutta semmonen boksi. Tämä. Mihinkäs me täällä saadaan? Se on meillä, että se taisi olla täällä semmonen niin, boksi. Joo. Joo, niin oli. Jotenkin se oli tässä. No. Se menee siihen nyt. Tuossa ja tuossa ja. Joo. Oliko siinä kaikki? Oli siis. Taisi olla. Siinä oli kaikki siinä. Huippua. Oikein huippua. Hyvä, että tuli tääkin katsottua. Se on kyllä sitten hienoa, kun sä saat se. Saat hyllyköt, niin näyttää varmasti vielä komiammalta kyllä sitten. Saa, koska saa. Ne. Mutta toi oli hyvä tieto, tää vierailijat ulkoavaruudesta tässä, niin sen mä tarvin kyllä tota. Katsotaanpa vielä mitä siellä. No mä katoin tän. Katoinko sä samalla? Joo, katoin. Aan sitten. Vai katoinko mä tätä? Se oli tuolla alla. En oikeastaan katsonut tota. En mä tätä kattonutkaan. Se on Zorro, uhkaava ase. Niin, katsotaas tähän nopeasti vielä. Technopolis. Ball game. Corleone Brooklyn. Kyllä täällä on hyvää kasettia. Ja oi, kannibaali on polttuuri. Mullahin on tää kans, mutta niinku, se on kopiokasetti. Että. Siinä on. Kannibaali on polttuuri. Taas vielä mikä on verenpunainen yö. Mitä siellä on se kukkaja? Nutcase. Hurja Jake. Saalistaja. Siinä on tuota TV-kasettipalvelu.
Missä? Hard up. Rietasta Jana Sexy Part. Okei. No niin. Olikos toi galleriassa tää? En minä osaa. Otapas, otetaanpas se mukaan. Boston Tikarit, kultajuna. Se oli semmonen. Semmonen kuva. Se oli semmonen laatikko se. Huhhuh. Kyllähän tässä... Alkaatkohan nää riittää jo sitten? Siin. Sitten niinku. Yksi laatikko kattoo vielä. Ja näin samalla itsekin, mitä täällä on. Kun me tosiaan mun heittelu painan näihin laatikkoihin. En oo sen kuhan kattoo. Ja näinkö oli sun mielestä jotain huonoja? Tässä on ainakin tämmönen, mikä... Ei me tätä käytä. Ei siinä ole huonoja, mutta vihreissä laatikossa. Joo. Onhan täällä vaikka mitä, siinä on heti. Grim Passion, Highway Actioni, Kornin kullanmurot. Sulla on kaksi taloa puiston perällä. Onks niissä jotain eroa? Joka talossa on vähintään kaksi. Niin, totta kai joo. Muistaakseni sulla oli se eri versiokin oli tota. Onks tää suomenkielinen teksti? No. Katos, joo. Triksin tommonen. Kuula kallon Catlow. Albatrossin vangit. Sekin on toinen kappale. Niin olet saanut Nikea, se tuon oli Espoo. Aivan. Mitäs Emmanuel? Sitäkin on sulla kaksi. Alkuperäinen Emmanuel. Tässä ainakin muistan sieltä autotallista. Se oli se, joo, se oli se varastokappale, niin. Se toi. Operaatio Juli. Rakkausleikki. Kyllähän tässä on kyllä niinku kovaa tavaraa. Alligaattori, miehittö raiva. No, ja siellä on talopuiston laidalla. Pitikö saattaa olla kaksi kappaletta? Joo, siis mun mielestä se on, siellä huoneessa on toi. Oli toi versio, JVTV-video. Siellä on naaras häkkiä. Onko se tuo musta henkilö? On, joo. Ei, se on jopa semmonen, minkä mä oon kattonut. Muistaakseni oli ihan hyvä. Näytäpä se Halloween 3 naamioiden yö. Tuossa me aukasin tuon verran. Joo, katsotaan siinä vielä. Mitä siellä on sitten? Ai. Siellä on katkeruuden. Kiitos ainakin. Tiedätkö sä, toi on varmaan mun eniten kysytty elokuva, mitä ihmiset kysyy multa. Siis katkeruuden verinen velka. Aina kun haluaa sitä. Joo, siis niin kuin moni on kysynyt sitä. Mä en muista, mitä muuta filmiä olisi kysytty noin paljon. Näytäpä siitä toi katkeruuden vesi. Haluaa tämän, niinkö? Joo, kyllä. Tää on kysyttyä kamaa. Mä kattelin toi ja... Mistä on hyvä? Ihan ok. Minä tykkään tosta. Mistä on hyvä. Oli kyllä useamman kappaleen myynyt, mutta... Kuutama sonaatti. Kauhun kiskossa on toi. Kauhun juhlat. Karppi. Kuoleman jääkin. Räjytys, poliisin koska. Koomikkojen keikas, pilaapa. Siellä on Inferno 80. Onko se tämä? On. Mä en tiedä, mikä toi liikanimi, tai toi, miksi se on Inferno 80? En tiedä, älä kysy mun. Onko se niinku, okei, tää on vuonna 80 tehty vai? Vai niinku, mikähän se, en ymmärrä sitä pointtia siinä. Voisi tämä katsoa näkemään tämmöinen suuntaan. Mm. Katsotaanko me tuolta tuosta? Joo, katsotaan vaan. Nyt sitten meillä heti Starpilot. Ja poliisi isku. Mikäs toi on? Keltapiamajainen tyttö. Olikos mun? Kyllä mulla se taisi olla. Kotkan silmä. The Life Taker. Ja sinä ihan. Kyllä tästä kuule komia tulee sit, kun sä saat ne sillain leivä. Tässä on vähän työsarkaa. Vähän, mutta... Rettmanen aurinko. Niin kuin sanottu, se on harrastus.
Niin, se on harrastus. Siinä. Harrastustoiminta. Iron Man, joo. Toi on hieno kansi, löytyy himasta. Lännen ovelin. Inferno videoitakin sulla näyttää olevan. Kaikki on. Siinä on opera ja murder rock. Uudesti laukalla lakkeella ja sen vittu. Niin taisi olla jo. Siirretäänpä tuo vielä. Otan sitä. Mysteeri. Onko toi harvinainen tää mysteeri? No, varmaan nykyään on, mutta tää on mulla useampi kappale, niin tuolla kyllä. Joo. Tämäkin taisi olla varastokappale, jos mä otan muista. Mysteeri. Tämä on varastokappale. One Just Man. Tuossa on se alkkara. Se on hieno. Mustaa kultaa, miten mulla on Joo, mä oon useamman huomannut sulla mustia kultia kyllä. Joo, minäkin sitä huomannut aika monta. Apinoitten planeetta. Niin vako. Niinko käsi ette? Ei. Tämä on salainen puutarha on siellä. Ja se on se pitempi versio. Joo. Salainen puutarha. Mm. Näytä vähän, mikä on salainen puutarha? Se on monesti on tuota niin väärä karetityö. Kansipaperi on. Okei. Okay. Sama, mutta se on varmaan kato joku joskus kuljetusmielessä tehnyt noita. Se on myyty pitempänä versio. Mikä se leikattu versio sitten? Onko se, mistä sen tunnistaa? En minä sitä. Siinä on tingi. Mikäs toi on toi lohikäärmeen paluu? No, se on vissiin tuohon sulla on. Mr. Deathman? On. Joo. On. Starvia. Kaikin mistä on kertynyt. Sellaista on tänään. Joo. Hyvä. Oikee. Maukasta materiaalia. Otettu. Mm. Mm. Onko tämä täällä? No niin, mennään. Onko se viimeinen laatu? Kun kerta nyt täällä ollaan, niin antaa mennä vaan. Otetaan mikä se on. Puristava kaulu sieltä löytyy. Sörkers. Sitten on select video. Nolle. Siellähän on. Tietysti löytyy vähän. Siinä Hollywoodia. Kumeskin. Intervisioni. Siis tuo. No. Jostakin syystä tykkään tuota intervisionin julkaisua. Joo, siis ne on, eikö on UK-julkaisia. Niitä on jonkun verran tuotu Suomeen. Proteus. Ui, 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 ui. Siellä on Proteus-aika. Pink City. Se oli kunnon elokuva tuo. Pink Ticket. Joo. Oletko kattonut? Oon, mä kattonut. Sehän on kunnon roska. Joo, se on kyllä. Se on. Sä oot siinä kyllä oikeassa. Alien. Noniin. Se on kyllä mielestäni yksi paras elokuvista ikinä. Pommipöksyys. Tässä on hieno kansi. Joo, se on ihan muutenkin aika erikoinen sarja. Joo, niin toi Video Clubhouse. Toi. Kyllä se kaikenlaista on tarttunut. Siinä riittää ihmettelemistä. Kaikenlaista on tarttunut. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Uhuh. Tuo on meneen kattomatta. Siellä on vielä se yksi. Onko se esille? Joo,
tää tehdä? Tämähän täällä on. Siellä on jotakin huonompaa. Joo, nyt näyttää vähän tylsemmässä esseen. No on kyllä joo. Tappokone nyt. Se on hyvä. Tämä saattaa olla semmonen, mikä on tullut tuolta... Joo, nyt en tiedä mikä tämän kohtalo on. Tämä on minusta kattonut mitä näissä oli, tiedän tämä. Joo. Tämä on tullut joskus tuolta, joku koison kasa ostanut noita kasetteja, oliko se Mikko Kosen hakija. Se laittoi sen viimeisen paketin, niin mukaan taas suoraan sen tämän Lehtosen Mikko. Kun se kävi hakkeen meidän tuota, vuokraamon nauhat, mitä mä ostin. Niin. No. Ison sieltä. No. Mutta ei me ole kyllä kiinnostunut yhtäkään tätä sieltä. No ehkä sitten joskus, joskus tulevaisuudessa sitten. Kun huomaat, että kyllä se on Lehtosen Mikko. Joo. Oletko se juuri avaamattomana tai tuota, katsomattomia niin tuota tänne? Siellä on kuitenkin pohjalla siellä 3 tronia ja musta aukko. Niin se varmaan on mitään, se on sinne raskinut laittaa. Se on varmaan ne kaikki, onko jorri 5 kertaa. Ja... Niin. Todennäköisesti joo. Siinä oli. Siinä katsottiin. Siinä on nyt kaikki kato. No okei, olin tässä nyt DVD-laatikoita. Mutta... Jos siis en halua katsoa. Mikä? Tuossa on vissi yksi laatikko katsoa. Siis mä oon tämä vai? Ei, kun tuolla alla. Alla? Siellä on velhokkeja. Okei, ei ole katsottu sitä vielä. Jos me olettaisit, että on velhokkeja siellä. Joo. Piru kintereillä näkyy heti olevan siinä. Bad Boys. Ja taas pelon kylmät silmät. Nyt se on taas NMP juu. Tähän täältä löytyy. Mm-hmm. The man who fell to earth. Näytetään vähän. David Bowie. Lord of the Rings. Että semmoista siinä on. Semmoista siinä on. Ei paha, ei ole ollenkaan huono. Ja siellä joku katsoo, että nyt on hörhöllä. Joo, täällä varmaan aika monikin katsoo. Että monttu auki, että ei vitsi. On hommia. Niin. Joo, siis niin kuin jotkut katsoo ihailee ja jotkut katsoo päätään puristelee, että ei jumala. Aikuiset miehet jaksaa niin kuin saada, että niin kuin katsotaan vaan Netflixistä, ei tarvitse pitää tämmöisiä typeriä laatikoita. Niin. Se on vain, että se on aika huono valinta. Niin, ei todellakaan Netflixistä on turha odottaa Teresaa tai että Latsiessaa, tai Kauhujen taloa, tai Visa Mäkistä. Lastenohjelma, se on kyllä hyvin. Siellä on lastenohjelma, mutta niin kuin ei pelkillä lastenohjelmien mies pärjää. Kyllä se näin on, kun se päivän kun katsoo, niin korvista on kattu. Kyllä, joo. No niin. Ei mitään, hei kiitos Mika, että näytit mulle tämänkin paikan sitten. Ja, niin tää on ollut antoisaa. Toivottavasti myös katsojat ovat nauttineet tästä Tervula Odysseijasta. Tää on ollut melkoinen matka kyllä. Ja hienoa kamaa on kyllä kannatti käydä. Kiitoksia tosiaan vielä Mikalle sitten tässä. Ja kiitoksia sinne kotikatsomoon. Ja tosiaan tänne saa ilmeisesti kysyä, jos haluaa tulla käymään. Ja, saa ilman muuta. Ja, niin kuin sanoin, minulla on tarkoitus saada se jonkun tyyppinen museo sinne. Siis. Ei siis mitään virallista. Mutta siinä on se koulurakennus, niin sinnehän, siitähän tulisi tämmöinen videomekka, tiedätkö me? maailman videoihmiset kokoontuvat sinne. Ai vitsi, kyllä ne kaikkia voisi rakentaa sinne. Niin, voisi olla, siellä on hyvät tilat, kuitenkin käyttökulut on aika korkeat. No, se on kato pääsymaksu, niin pitää pistää tarpeeksi korkein. 150 sisään, 200 ulos. Joo.
Tuossa on vielä yllätyslaatikko, senhän se muistakin, siltä vei 2 tuntia tuossa salakussa. Ai salkussa. Niin, se oli se mikä... Se oli siinä sinun palstoon. Niin olikin, joo. Eli siinä se nyt sitten siinä on. Siinä se on, joo. Onko sä avannut? Oon, missä verran kurkkanut, mitä siellä on. No mitä siellä on? Katsotaan se nyt vielä. Katsotaan se nyt vielä. Loppuhuipennus. Loppukevennykset. Loppukevennusta, mitä siellä on. En muista, että yhden naulun, mikä tää on. No niin. Se oli se ekstra. Se oli muutamien muistin. Tehän mä naulun. Oi, ui. Onpa pahasti. Nämä on joku hiiri tässä. Hiiri syönyt tuon. Ja nämä on siis kaikki V2000. Kaikki on V2000. Näytä vähän katsojille, jotka ei välttämättä tiedä, mistä sä puhut. Että se on tämmöinen videokasetti, eli tämä on 2-puolinen nauha. Joo. Se on vähän niin kuin C-kasetin näköinen. Tuossa on yksi Suomi V2000. Joo. Ei niitä varmaan kauheasti suomalaisia leffoja on V2000. Sitten se mulla on yksi laatikko jossakin, missä on V2000, se on varmaan tuolla alla, niin siinä on R-video, eli siinä on, onko se piilopirtti ja... Onko kauheasti siis toi lampaan syö? Taisi olla sekin olessa, mutta siinä ei ollut muistaakseni sitä, ei ollut sitä karvoa. Naapina vuosi, siinähän on kans. No siinä on kotimainen, joo. Mutta tuossa on se. Siinä on, näytäs vähän, The Exterminator. Oi. Suositus ikäraja 20 vuotta. Sä et ole testannut, että onko hyvässä kunnossa. En ole. Siinä on leffa, joka ei esittelyä kaipaa. Siinäkin. Joo, mutta tämmöistä. Hyvää tavaraa. Ihana oli hänen laaksonsakin. Hangar 18. License to Love and Kill. Ja kyllä siinä monenlaista. On. Monenlaista on siinä. Tässä on kyllä... Ja hyvin kotelokin. Hyvin kotelo. Ja koston janot, ja niin noista täytyy kiinni, että tämän jälkeen ei katso. No hei, kyllä joo. Niin kuin aika erikoinen valinta. Että se toki mun mielestä toi Video Internationa, niin kuin, siis tuntuu, että se on niin kuin tosi pieni levittäjä ollut kyllä. Että... Joo, mutta tämmöiset täällä on niin spesiaalinen sulle. No niin. Ok, kiitoksia Mika. Eiköhän me nyt pistetä sitten pillejä pussiin. Ja tosiaan kiitoksia kaikille katsojille, kiitoksia tästä. Olette jaksanut koko tämän Tervola-matkan olla mukana. Ja palataan sitten. Mä lähden tästä seuraavaksi sitten. Seuraavaksi mennään tuonne Raahessa poikkeen sitten, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan. Että sieltä tulee sitten seuraavaa raporttia. Että tulkaahan ensi viikolla sitten matkaan mukaan. Get ready to rewind it.